Jes, ei muuta. Rintsikat pois. Älä! Sitä ei ole tarvinnut tehdä niin kertaan. Hyvä, hei lähdetään mittaan. Sitten siinä vaan. Leukan vähän ylös. Sitten ne tulokset täältä pärähtää näin tälle sitten aika pikaisesti tässä. Tissit pystyy. No niin, nyt on mennyt muutama päivä siitä, kun lapset on lähtenyt ja ihan mukavasti on mennyt. Alkupäivät oli pikkusen vaikeita ja oli vähän haikeita ja totuttelemista, mutta se on helpottanut tosi paljon, että me ollaan oikeasti tosi hyvissä väleissä lasten isän kanssa ja hänen uuden kihlatun kanssa. Ja he lähettää mulle säännöllisesti videoita ja kuvia ja soitellaan päivittäin kaikkien kanssa. Niin se, että kun mä näen, että kuinka iloisia ja onnellisia lapset on siellä, niin se, se oikeasti tekee mulle tosi paljon paremman olon ja sitten se helpottaa sitä ikävää. Kyllä tämä rauhallisuus on ihan kivaa. Ja se, että pääsee liikkumaan ilman, että sä joudut hakee lapsen vahtia koko ajan ja nyt mä oon vallannut tämän mun pojan huoneen itselle toimistoksi. Mä en tiedä mitä mä teen sen jälkeen, kun se tulee takaisin, kun mä en halua luopua tästä. Mut hyvin on mennyt. Käytiin jopa parina päivänä Artun kanssa ulkona. Ei kyllä oltu kovin pitkään. Tultiin varmaan 12 aikaa, ehkä maksimissaan 12:30 aikaa takaisin molempina päivinä. Kattoo sitten Blacklistia ja me ollaan jääty ihan koukkuun. Mä sanon, että toi on se syy, miksi mä en katso telkkaria, koska jos mä jään koukkuun, niin sitten mä en tee mitään muuta kuin katon sitä. Ja sitten mä yritän tehdä töitä ja sitten toisella silmällä. Mikä ne oli ne Vertin linnunkivittäjän silmät? Toisen silmän pitäisi katsoa tähän ja toisen sitten siihen telkkariin. Ei ole muuten helppoa. Artun salilla oli yksi päivä rasvamittausta. Päätin sitten lähteä sinne. Sen jälkeen, kun sillä loppui sen, niin treenaa sen kanssa. Ja sitten kun mä menin sinne, niin mä ajattelin, että mä teen sille yhden jekun. Ja kaikki, jotka seuraa mun snappia, niin on varmasti nähnytkin sen, että mun piti huijata sitä, että on sellainen kiukkunen tyttöystävä, joka on tosi mustasukkainen. Että jos se juttelee jonkun naisen kanssa, niin mä olisin mennyt siihen, että mitä vitsiä sä juttelet täällä jonkun kanssa. Että miksi sä yrität iskeä mikä tää juttu on? Ja olisin ollut siinä niinku pelannut sitä peliä koko ajan, katsonut miten reagoi. No sit mä menin sinne, niin siellä ei ollut ketään muuta kuin Arttu ja joku nainen. Mutta kun se oli mun yksi tuttu, niin mä en kehdannut siinä sit sitä tehdä. Niin heti kun se nainen sit lähti, niin sit mä olin Artulle, että miksi sä flirtailit ton kanssa? Ja sit siitä tuli semmonen hauska pikku episodi meidän Snapchattiin. No sen jälkeen sinne peremmälle salille, niin sitten siellä on tämä rasvaprosentin mittaaja. Niin totta kai mä sitten jouduin siihen. No niin, nyt kun mä tulin tänne ja mä tein ton pikku jekun Artulle, tosiaan mä halusin huijata sitä ja mä teinkin sen sulle. Kyllä. Nyt mä joudun kärsiin siitä, eli Arttu pistää mut tähän rasvamittaukseen. Ja sä saat esitellä nyt meidän mittaa. Joo, meillä on tänään CrossFit Basementissa ollut Jyri Mäkinen Performance Labiltä mittaamassa rasvoja täällä, niin Alonahan osui just sopivasti tähän, että nyt mitataan, että kuinka läskissä kunnossa se läski Alona on. Tosi kiva. Meidän pitää laittaa sut tonne ohjelmaan. Joo. Siinä voi mennä hetki. Joo. Nyt ollaan valmiita. Eli kuule, baby, vaatteita pois. Eli tässä oli tarkoitus tehdä nyt tämmönen biosignature-mittaus, eikö näin? Kyllä, kyllä. Täällä Stadin keskustassa teen näitä mittauksia. Tai oikeastaan se mittaus on pienempi osa, enemmän tää on valmennusjuttu. Okay. Kokonaisvaltainen valmennus, missä niinku, tietenkin ruokavalio ja treeni ja lepojutut on niinku ensisijaisia.
mutta siihen sit voidaan ottaa mukaan monta muuta tekijää, että saadaan vielä parempia tuloksia. Yes, ei muuta. Rintsikat pois. Älä! Sitä ei ole tarvinnut tehdä tekemättä. Hyvä, hei lähdetään mittaan. Seisu siinä vaan. Leuka vähän ylös. Pikkusen vielä enemmän. Noin. Tarkkaa puuhaa. Voi ihan tehdä tällaista. Tuo jos käännyt tänne päin. Sitten mä otan tuosta olkapää edestä ja pysy vaan siinä, samassa asennus. Laita peukku reiteen, vähän hartia taakse. Noin. Eli 2-3. Tää on tää ihanin kohta naisilla. Joo, moni siitä valittaa. Sitten voit kääntyä sinne seinään päin. Ojentajan. Sitten voit laskea käden. Vähän tuosta nostan. Joo. Ja näin. Sitten kylki tänne taas, sama kylki. Voit nostaa käden pään päälle. Ei, anteeksi, pään taakse. Tää käsi. Joo, mä haen suoliluharjoiten tästä. Tossa. Nyt mä luulen, että joudutaan vähän, jos sä pystyt vasemman kädellä toppia sieltä reunasta vaan nostaa, ei tarvi sen enempää. Se on hyvä. Riittää. Jees, voit sen vasemman käden pistää. Otetaan kuitenkin sama asento. Voit laittaa sen käden taas pään taakse. Sitten sulla on just sopivaa korkeudella housureuna. Tason puolesta välistä ja tossa just. Klassinen jenkkakahva paikka. Ei näy ollenkaan, että olisi jenkkakahvoja. Sitten voit kääntyä tänne päin. Napa. Voit laskea käden. Tosta. Ja Salonen naama rupeaa sinertään, niin se johtuu siitä, että hän ei hengitä. Pitää vatsaa. Itse kenenkin pitää vähän vatsaa sisään. Hei, sit otetaan jalat. Okay. Sä voit heittää paidan päälle tai... Mutta... Paita päälle, housut pois. Joo. Mm. Käsky kävi. Eli tosiaan, jos ei joku vielä biosignatureen tunne, niin tässä otetaan vaan huomioon näiden rasvapisteiden paksuuksia, verrataan toisiinsa ja sitten teoria tässä taustalla on, että tietyt hormonit vaikuttaa tiettyihin pisteisiin, kerää rasvaa tiettyihin kohtiin kehoa. Mm. Ja sillä perusteella mennään. Noin, eli polvi ensimmäistä. Ihan rentona. Yes. Sitten ota vähän leveämpi jalkaasento ja käännä toi oikea jalka ulospäin. Ja tää on pohja, tää saattaa joskus vähän nipistää. Saaks vielä vähän leveämmän jalkaasento? Noin. Tuohon ja siitä. Tuntuuko pahalta? Yes, tuntuu. Kaikilla ei tunnu. Jyrin hauis näyttää ainakin hyvältä. Lepää. Otetaan etureisi. Me mittaan ensin puolikali. Jos vähän siirrät vasen, oikeita kättä tuonne taakse. Hyvä. Ja sitten tosta. Ja viikapiste oli se, että vatsalla on tossa pää. Joo. Yes, eli mä laitan pihdin tuohon takareiteen. Kousta jalka ja nosta polvi ilmaan, jos saat. Yes, hyvä. Ja päästä alas. Näin. Ja mä sain heti aika hyvin. Noin, valmista. Noin. Näin on. Sitten ne tulokset täältä pärähtää näytölle sitten aika pikaisesti tässä. Katsotaan. Eli tässä tosiaan nähdään, että kun meillä on nämä 12 mittauspistettä, niin siellä on eri värit. Tämä alempi rivi on semmoinen tärkeysjärjestys. Ylempi rivi on ne millimetrit, mitä mä sain tuolta pihtien välistä. Ja sitten ne tärkeimmät hormonaaliset pisteet on sitten nämä 1, 2, 3. Ja oikeastaan en mä lue ikinä suoraan tätä taulukkoa, vaan siitä katsotaan laajat esitiedot, jutellaan. Et jos nyt sanotaan, että täällä on
navan piste, mikä on yhdistetty ihan tutkimuksissakin toi keskivartalo stressihormonieritykseen. Niin, jos se on siellä kohollisesti, niin voidaan ihan keskustella, että hei, miten susta tuntuu, onko sulla liikaa stressiä? Ei. Että liikaa duunia, nukut sä huonosti. Eli tämmöisiä asioita, mitkä tieteen mukaan sit nostaa sitä stressiä. Tuliko se tulokus? Nostaa. Joo. 20 tai jotain. 20,3. Se on itse asiassa aika hyvä. Joo. Siellä, mutta siellä hormonaalisesti, niin jos katsoo, niin 1-3 on, ensimmäinen on toi kyljen piste, mikä on myöskin yhdistetty tutkimuksissa toi keskivartalo, niin insuliinihormoni, eli siihen varastohormoniin sitten, joka nousee aina kun syödään ruokaa ja toisilla enemmän ja toisilla vähemmän. Ja kakkonen oli tosiaan se napa, stressihormoni, kortisoli. Ja kolmonen on sitten vähän semmoinen asia, mitä ei ole oikein tutkittu mun tietääkseni, mutta se liittyy tämmöisiin kehon ulkopuolelta tuleviin estrogeeneihin. Eli käytännössä, mitkä on erittäin hyvin tieteessä tunnettuja tämmöisiä, puhutaan just näistä xenoestrogeenit, jotkut käyttää nimeä kemikaaliestrogeenit, mutta ne on yleensä huomattavan pienellä niin kuin painotuksella lammetusasioissa, koska ruokavalio ja treenit ja nämä vaikuttaa kuitenkin aina. Eli nyt niin kuin lyhyesti, niin, oliko se niin, että stressipiste oli? Kohla. Se oli kakkonen. Kohla. Sitten mä yritän selvittää esitiedoista, että hei, että löytyykö se syy, koska niin, en mä halua lähteä tekemään asioita ilman, että niin, tiedän, että onko sillä joku syy olemassa tai että kaivetaan sieltä sitten sitä, että mikä olisi se suurin asia. Kun ehkä iso juttu, mikä hormoneista kannattaa ymmärtää, on se, että jos yksi iso päähormoni menee sekaisin, niin muut tulee perässä. Noniin. Ja jos sä saat yhtä isoa epätasapainoa takaisinpäin, muut tulee perässä. Eli mennään parempaan suuntaan. Ja se on se ajatus tuossa taustalla. Tähän on very interesting. No niin, lähdetäänkö nyt sitten? Sitten lähdetään reenaan. Reena. Kuule, kiitoksia. Hei, kiitos. Todella itselleen paljon tästä. Olipa kiva saada tällainen. Ja mistä sut sitten tavoittaa? Siis mun osoite on performancelab.fi. Pistetään se tuohon. Ja sieltä vaan ottamaan yhteyttä. Saa kysyä mitä vaan. Yes. Ei muuta, jos haluatte apua näihin asioihin, niin täältä. Yes. Kiitos. Reena. Kiitos. Mulle ei henkilökohtaisesti ole niin merkitystä, että mikä se itse prosentti on. Et mä enemmän perustan siihen, että miltä näyttää peilistä. Esimerkiksi nytkin, kun tuo rasvaprosentti näytti melko vähän, niin itsestä tuntuu sillä lailla, että really? Että miksi musta sitten tuntuu, että mulla on tästä kaikki nämä makkarat. Mutta ihan positiivista kai sitä sitten on vähän tullut sitä lihasta tässä treenatessa, että se on vaan kaikki tämän pikku rasvakerroksen alla. Pienen rasvakerroksen alla. No, tosiaan mä käyn tapaamassa tätä valmentajaa ja katsotaan, että tehdään vähän muitakin testejä. Katsotaan, miten toi mun suoli sitä pelaa, koska tosiaan on ollut tosi paljon kipeänä ja koko ajan flunssaa ja kaikki tarttuu helposti. Ja se rasva on justiin tässä niin kuin mun mahan ympärillä kaikki. Vähän myös ehkä perseessä. Niin katsotaan, että miten mun suolisto pelaa. Siihen otetaan jotain kokeita. Kilpirauhaset multa on otettu. Ne on kaikki kunnossa. Hän puhui siinä tuosta stressitasosta, niin se voi vaikuttaa tietenkin, kun on sillain hektistä, että kun on lapsia ja työtä ja treeniä ja välillä, jos et ole suunnitellut päivää hyvin, niin se saattaa olla vähän hektistä ja jos lapset on kipeänä, niin silti pitää tehdä töitä. Sitten mä istun täällä koneella ja mä restaan siitä, että vitsit, kun mä en ole tuolla ylhäällä viettämässä aikaa lasten kanssa. Ja sitten kun mä oon lasten kanssa, niin mä tavallaan murehdin siitä, että vitsit, kun pitäisi tehdä töitä, niin ehkä semmoinen pieni stressitaso on ja se varmasti vaikuttaa tähän. Maitotuotteiden käytön mä oon lopettanut kokonaan ja sen jälkeen mulla on itse asiassa loppunutkin se semmonen flunssainen olo, missä mulla on niin kuin nenä limanen koko ajan ja tuntuu, että on yskää ja flunssaa. Niin nyt kun mä oon ollut semmosen 3 viikkoa
maidottomalla, niin se on loppunut. No, kahvissa mä käytän, mutta muuten en. No niin, rasvamittauksen jälkeen me aletaan reenaa. Täällä Artun salilla, jossa se rullailee noita naisia. Niin. Se kuuluu mun työhön. Minkä mä sillä olen? Rankka duuni. On todella. Siis on. Ei voi muuta sanoa. Mut joo! Älä sä nyt puhu koko ajan. Eli tehdään tämmönen paritreeni. Tää on etenkin pariskunnille hyvä, koska se parantaa teidän parisuhdetta ja lisää libidoa ja mitä kaikkea tämmöstä. Mutta anyway, tehdään siis pareittain. Käytetään kelkkaa ja sitten tehdään farmarikävelyitä. Eli työnnetään kelkkaa niin nopeasti kuin pystyy sen 15-20 metriä tuonne toiseen päähän ja sitten kerran salin ympäri niin farmarikävelyy. Tätä jatketaan vuorotellen sitten 15 minuuttia. Jaksat sä? Jaksan. Hyvä. Jaksaksä? Mutta vittu, aina mä jaksan. Ikinä on valittanut kellekään yhtään mistään mitään. Mä teen aina kaiken. Noni Aalona! Ootsä valmis? Valmis. Ja lähtee. Nopeemmin. Hyvä, ja sitten kuulat kantoa, no mene vaan. Ei tunnu missään. Ei tunnu missään. Go. Rinta pystyy. Alempaakin. Hyvä. Sano vaan. Yes. Ja menee. Sit se juoksee nopeesti. Tissit pysty. Ja uudestaan. Rinta ylös. Noin, vauhtia vaan. Hyvä. Äkkiä 30 sekkaa aikaa. Vauhtia. Täysiä. Sitten äkkiä kiinni noista ja juoste. Mene. Juokse. Hyvin ehtii. Mene vielä. Vielä loppuun asti. Mene. Hyvä. Sä joudut vähän mua auttaa tossa painojen kanssa. Kyllä toi tuntuu toi reeni. Mun crossfittajan kädet. Ai vitsi, miten hyvä biisi.
Couple training. Tää on se salaisuus. Aloittaa käsin. Lähdetäänkö syömään? Ai, mitä syödä? En tiedä, ei ainakaan tarvi lapsille tehdä ruokaa. Normaalisti tehdään itselle ruokaa plus lapsille eri ruokaa. Paitsi no siis kyllä lapsetkin syö aika terveellisesti, mutta ei vitti samaa kanaa ja riisiä niillä aina. Lähdetään syömään ja sitten lähdetään palolaitokselle. Siellä on jonkun 50 vuotta juu. Kolmet? Samaan aikaan? Samaan aikaan. Eli 150. Raportoidaan lisää. Mä ajattelin, tää voi olla meidän... Mikä se oli? Seksin korvike. Ei. Kun nää ohjelmat, niin lapset on kesä. Eiks on? Oh, se on villi. Se on villi. Noniin. Kiitoksia. Kiitos. Nyt ois kuule pienen tauon aika. Sä oot painanut pari tuntia tähän nyt hommiin, niin nyt sulla ois pieni tauko. Tuus tänne. Kattokaa kuin iloinen tää on tää Damian. Kattokaa kun mun naama kiiltää, mulla on kookosrasvaa naamassa. Mepä Ella, et sä kuulet kuitenkin mun persettä. Sieltä se tulee. Oi vitsit. Joo, on näin läikkäs naama. On nää itse ruskettavat kuin tällaiset. No niin, tuus tänne. Mihin? Tänne. Ja vasemmalle. Noin. Mä oon laittanut sulle tämmösen venyttelymaton tänne. Ja mä tuon sulle kohta semmosen 20 minuutin. Et oo tosissas. En oo. Töitä. 20 minuuttia sulla on aikaa ottaa iisisti. Okei. Tai muuta se kuolee. Tän takia ihmiset ei koskaan kannata tehdä töitä kotona. Just tää näin. On juuri se syy. Joo. Muistakaa ihmiset. Muistakaa. Ja muistakaa etenkin ihmiset, älkää ottako taukoja töistä. Ei kannata, ei. No niin. Koska se, että ottais taukoja, niin sehän tutkitusti niin... laskee työtehoa. Kyllä. Noni. Saanko käydä pissalla? Ei. Ei tietenkään. No, totta kai. Päätettiin mennä tuonne etupihalle sittenkin tekee, kun tuolla oli. Alona ei ole siivonnut tuota takaterassia, niin siellä oli vähän liikaa siitepeliä. Eli Arttu. Mhm. Oot sit valmis siihen, että kun sä olet sammuttamassa tulipaloa, niin mä tuun hakee sut sitten joogatunnille kesken sun työpäivän. Hyvä, se mulle sopii. Okei. Okay. Vallan mainosti. Aivan vallan mainosti. Tää mun muija on aina näin positiivinen. Se on parasta siihen. Siitä mä tykkään eniten, kun se on niin positiivinen aina. Ja suhtautuu avoimesti uusiin asioihin. Se harvoin ottaa kierroksia niin kuin mistään. Kaikki te, jotka teette töitä kotona, olette itseänsä yrittäjää, niin te ymmärrätte varmasti. Olen nyt hiljaa. Sä voit puhua, mutta mä en saa puhua. Niin. Sä voit sanoa, että oh, vittu, kun toi on niin positiivinen ja näin päin pois, mutta mä en saa sanoa mitään. Ei. Se ei kuulu tähän diiliin. Noniin. Tehdään yksi tämmönen jooga-ohjelma tästä näin. Niin. Ehkä ton pinna vähän löystyy. Pipo löystyy. Sulla on liian kireä pipo.
Joo, tosiaan Arttu tykkää välillä tulla keskeyttää mun työpäivää tämmöisillä ihanilla ylläreillä, nyt varsinkin kun se on vielä lomalla. Oikeasti haastavaa, että kun teet kotona, niin saattaa tulla näitä tämmöisiä, mitä sen sanois, väärinymmärryksiä, että kun sä oot kotona, niin toisen tekee mieli sitten olla yhdessä ja tehdä jotain. Kun taas jos mä olisin töissä jossain muualla, niin eihän hän sinne voisi tulla sillä, että hei, nyt lähdet kuule mun kanssa treenaamaan, mennään joogaamaan tuohon viereen, mutta näitä tulee välillä, mutta no, sano. Maistelut on ruoka. Juu. Mä laitoin tukan kuntoon. Mites on mennyt ilman lapsia? Onhan tää raskasta. Ikävöiminen ja tekemisen keksiminen. Ja sä ottan pois sen päästä, jos sä oikeesti näytät idiotilta. Eiks mä nyt no nyt tekin, niin toi. Ja sitten toi ihmettelee, miksi mä sanon sille, että hei, voitko laittaa tukkas kuntoon. Tällaista mä joudun kattelemaan. Mutta se on tää mun charmi, kun puree. Eiks vaan? Mm. No onhan meillä ollut vähän stressittömämpää tää arki. Tosin mä nyt oon ollut tässä 4 päivää poissa just. 4 päivää? Miten sä saat 4 päivää siihen? 2 päivää? 3. Tiistai, okay. Keskiviikko, torstai. Okei. Okay. Voisin tähän tottuu. Sä halusit vielä lisää. Niin, kun mulla on semmoinen systeemi mielessä, että kierrätetään niitä lapsia. Ne olisi aina, yksi olisi aina kerrallaan siellä. Missä? Jenkeissä. Niin, täällä olisi sitten aina 3. Niin. Tai 2 voisi olla samaan aikaan siellä. Ei kuulosta hyvältä. Pitäisi olla kaikki aina siellä sen 4 kuukautta. 4 kuukautta täällä, 4 kuukautta siellä. Käy sekin muu. Harmi vaan, kun noin koulujen puolesta se ei oikein ole mahdollista. Kai se tämmöisenä interaktiivisena aikana jotenkin järjestyy sekin. Ei. Jos nyt etätyö on mahdollista, niin miksei etäkoulu olisi mahdollista? No onhan se jossain, mutta ei nyt peruskoulu. Voisitko laittaa tukkaas vähän? Voiko sä laittaa vitun nyt? Sun tukka on hienoa. Ja sit sä oot tällainen wife beateri. On vielä kun se olisi valkoinen ja sit sä makaat vielä tossa. Pistä vielä käsi sinne housuun. En tee tota uudestaan. Mut on tehnyt sulle ruokaa. Kiitos. No niin. Saisko sen oven kii? Kyllä teemme läheisyytenne. Your Royal Highness. Tällaista. All y'all. Sitten oot hiljaa, mä en jaksa kuunnella sun. Ei sanonut sanakaan. Eli tämä juttu oli nyt siinä, että se vaan haluaa näyttää, kuinka se on paljon parempi ja notkeampi ja kaikkea niin kuin tässä jutussa. Tämä on vittu alamäessä. Täällä on hämähäkkejä. Itsepäähän ehdotit. Tuolta. No itse ehdotit.
Mutta mä laitoin sen pois, kun se rupeaa särsyttää sua kumminkin. Kauan tässä pitää olla? Kauan. Et oo ajanut sit säädikalla. Sä et oo sanonut mulle höylää. Eli toi tulee keskeyttää mun työpäivän. Mun pitää tulla venytteleen. Ja sit se vittuilee mulle. Vittuilu on välittämistä. Pitääksä mun varpaskarvaa? Katsoksä heti omias? Tuolla on siis tummia varvaskarvoja. No mihinkä värisiä sulla on? Mulla saa olla, mä oon mies. Ai jaa. Niin. Sulla ei. Mikä on oikein mun höylä? Ois se aika epäkiihottavaa, jos sulla olisi rinta ja selkäkarvoja. No ei nääkään mun mielestä mikään hirveen kiihottua tuo. Mä en pysty niitä ite ajattelemaan. Sitten joskaan siis sellasii höyliä, missä on jatkovarsi. Se oiskin muuten käyttänyt. Tai sellaisia pyöreitä höyliä, niin pääsee ajaa perskarvoja. Toi yksi vittuilee mun varvas ja nilkka ja kaikki karvoista. Ja sit itse on ihan vitun karvonen. Ja sit... Olas, me nyt venytät. Mistä tässä? Joku soittaa. Vastaa. Alona. Päivää. Mut kiitos taas seurasta. Seuraavassa jaksossa onkin lisää treeniä ja vähän pihalle lukittautumista ja kaiken näköistä. Sitten myös on jakso, missä seuraa mun päivän kulkua, että mitä mun päivään oikein sisältyy. Nythän se on vähän erilaista, kun ei tosiaan ole lapsia, mutta muista tykätä tästä YouTube-kanavasta, sillä tää on uusi Bowslandin kanava, missä on kaikkia näitä vlogeja, treenivideoita, YMS. Ja Facebookista, Instasta, kaikesta mahdollisesta. Moikka! Eli me siis jatketaan tätä niin super voimakasta treeniä, mua tässä 2 kilon painot. Eli sieltä niin rinta hyvin pystyy, leuka ylös, hartiat pysyy takana. Paino tuonne lonkkanivelen kohdalle ja sieltä lähdetään pikkurilleen nostamaan ylöspäin. Vähän saat vetää tavallaan painoa taaksepäin. Ja sieltä ja ylös. Vieläkin voi vähän suoristaa kättä. Eikä hakea sulle isomman painon. Jossa on isomman painon. Mä oon lukinut itteni pihalle. Kaikki ovet on lukossa, avaimet on sisällä. Arttu on Norjassa. Lapset on jenkeissä, kellään ei ole avainta. Naapurit ei ole kotona, kellä on meidän avaimet. Artun idea oli se, että kipet on eurolavan päälle ja siitä sitten tuonne ylös. Vitun oloa, oikeasti vitun.